Moikka moi ja tervetuloa seuraavaan jaksoon tätä meidän Levosta käsin yrittäjyys-podcastia. Ja tänään meillä on vuorossa vieraana Laura Laakso. Me ollaan niin innoissaan tästä, koska me ollaan ystävystytty pikkasen Lauran kanssa tänä vuonna. Ja me tiedetään, kuinka paljon Lauralla on annettavaa sulle, ihana pienyrittäjä siellä juurikin. Videoihin keskitytään tässä jaksossa ja vähäsen siitä, että miten me saadaan someen kuvattua paremmin videoita pienyrittäjinä ilman, että se ottaa kaikkea sitä meidän työaikaa ja että miten me saadaan se videomarkkinointi vielä osaksi tätä meidän levollista yrittäjyyttä, mitä me rakennetaan. Joten tervetuloa Laura mukaan keskusteluun. Kiitos, ihan mahtavaa kun pyysitte mua tänne podiin vieraaksi. Tämä on suuri kunnia. Ihanaa kun olet. Ja mä ajattelin, että ihan ensimmäiseksi, haluaisitko sä esitellä pikkasen itseäsi meidän kuuntelijoille? Eli kuka on Laura Laakso? Joo, siis Laura Laakso, itse asiassa Laakson Lauraksi itseäni tituleeraan tuolla somessa. Ja se on kyllä semmoinen, miten mä vastaan aina, jos mulle vaikka soittaa. Ja mä oon siis videokuvaaja, Marraskuu Median perustaja. Ja mä oon erikoistunut nimenomaan siis yrityskuvaukseen. Teen erilaista materiaalia yrityksille, brändivideoita ja tapahtumaa ja markkinointimatskua. Ja mä huomaan, että mä oon aika elämyshakuinen yrittäjä. Ja sit samalla mä myös kuormitun tosi herkästi. Eli mulla on aika paljon semmoista, tiedätkö, balanssin hakemista tässä mun liiketoiminnassa. Mä oon nyt ollut 4 vuotta reilu yrittäjä. Mitäs muuta? Mä haluan mainita sen, että mä nautin tosi paljon erilaisista saunoista ja kylpylöistä ja sitten luonnonvesissä uimisesta, kesät, talvet. Mulla on 21-vuotias tytär ja sit puoliso, jota kutsun kartanlukijaksi. Ihana. Koska hän on siis suunnistanut koko ikänsä ja sitten se on meillä reissuissa aina se, joka sitten vähän suunnistaa ja mä sitten katselen enemmän maisemia. Onko teillä niinku se, että ei käytetä Google Mapsia? Onko niinku vanhanaikainen kartta vielä mukana aina? Ei missään nimessä ole mitään paperikarttoja. Mä luulen, että se olisi niin siisti niinku juttu, että vielä kannetaan karttoja mukana. Mutta... No se olisi kyllä, mutta puolisolla on jotenkin semmoinen kyky siihen, että hän tyylin kerran katsoo sieltä sen reitin ja sitten se vaan jotenkin niinku muistaa sen. Joo, niin se on hirmu kätevää. Joo. Wow, ihanaa. Hei Laura, siis mä rakastan, kun sä avasit vähän sen, että selkeästi niin kuin levollisuus on tärkeä osa sitten just näiden kylpylöiden ja kaikkien mukana. Ja sit mä rakastan, kun sä puhuit siitä just niin kuin, että sä oot elämyshakeinen yrittäjä sekä sitten just, että sä kuormitut, että varmasti just sitä tasapainoa paljon pitänyt löytää siinä yrittäjyydessä. Ja tää on just kenelle tämä meidän podcasti on rakennettu, niin ihanaa kun oot täällä. Joo, ja ehkä voin niinku siitä vähän sen verran vielä avata, että yrittäjyys on ollut kyllä aikamoinen semmoinen vuoristorata, että on myöskin ehkä ollut aika stressaantunut, niin kuin varmasti kaikki yrittäjät voi siihen samaistua, ja mulle on muun muassa yrittäjyyden takia tullut myös vähän univaikeuksia, että se niin sieltä kautta tavallaan on tullut todella tärkeäksi se balanssin löytäminen ja millä keinoin omaa hermosta voi rauhoittaa ja ylipäätään niin kuin hyvinvointiin priorisointi, niin tämä on kyllä, nämä on tärkeitä aiheita itselle. Jep, ihan super Mutta, tärkeää. Ai niin, ja tämä on pakko vielä sanoa, liittyen tähän, niin me päätettiin, että me muutetaan Kristiinan kaupunkiin, koska me kaivataan siis semmoista niin kuin rauhallisempaa elämää. Et nyt me asutaan kaupungin keskustassa hirveästi autoja ja liikennettä, niin mä tarvin siis ympäristön, joka rauhoittaa minua, koska näköjään mun yrittäjyys ei ihan hirveästi tule rauhoittumaan, että aina jotakin tapahtuu. Niin tämä on nyt osa myös tätä tämmöistä hyvinvointiin priorisointia.
Huikeeta. Mä uskon, että toi on siistiä jo konkreettinen esimerkki ensimmäisissä minuuteissa meidän tässä podcast-nauhoituksessa, missä just pystyy muodostamaan elämän, joka tuo jotain tiettyä arvoa itselleen niin kuin enemmän, ja se vaatii rohkeita päätöksiä, niin toi on tosi siistiä. Ja hei Laura, tässä alussa oikeastaan mä halusin kysyä sulta, tämä ei ole mä en ole valmistellut sua ollenkaan tähän, mutta miksi Marraskuu Media nimenä? No, siihen on niin kuin pari syytä. Yksi on se, että mä oon syntynyt marraskuussa. Noniin. Ja se on vähän ehkä lame, mutta sitten toinen on semmoinen, että mullahan on semmoinen slogan, mitä mä käytän jossain nettisivuilla, että kun markkinointi tuntuu ikuiselta marraskuulta, niin ota mut silloin apuun. Et mä jotenkin niin kuin koen sen niin, että marraskuuhan on kaikkien semmoinen inhoama kuukausi ja on jotenkin tosi harmaata. Ja mun elämässä on tapahtunut paljon semmoisia vähän harmaita asioita, mutta mä aina katson jotenkin eteenpäin ja että mä en jää jumiin. Niin mä jotenkin myös sieltä kautta koen sen, että siinä harmaudessakin voi olla värejä ja semmoista positiivisuutta. Ihana. Joo, niin tämmöisiä niin kaikkia juttuja. Ja plus, että marraskuu on yleensä ollut sitä aikaa vuodesta, että sitten pakataan rinkka ja lähdetään johonkin reissuun. Jep. Ei nyt ehkä ihan viime vuosina ole enää ollut sitä, mutta siihen liittyy niin kuin paljon seikkailua ja eteenpäin katsomista ja sitten ne synttärit. Ihana. Toi just niinku elämän ilo ja just se, niinku, että löytää siinä marraskuussakin sitä niinku iloa ja positiivisuutta ja katsetta eteenpäin. Niin aivan huikea. Mä ajattelinkin, että siellä on jotain tähän liittyvää, niin sen takia mä haluaisin kysyä, koska just kuullaan sitä, tiedätkö, kaikki tulee, kun tulee marraskuu, niin nyt on synkin kuukausi vuodessa ennen kuin lumi tulee ja niin kuin kaikki on päin, you know. Kenelläkään ei oikein löydy semmoista niin kuin intoa ja inspiraatiota elämään, niin mä luulen, että toi on niin tärkeä sanoma myös koko Suomelle, että sekä marraskuussa voi olla jotain niin kuin iloa ja jotain seikkailua ja innostusta. Kyllä. I love it. Haluaisitko sä kertoa vähän sen vielä, että niinku, miten sä päädyit yrittäjäksi? Mikä se oli se sun matka tähän pisteeseen? Miten sä päädyit perustamaan Marraskuun Median? No, muutaman mutkan kautta. Mä oon siis alkuperäiseltä koulutukselta kalusten muotoilija ja mä 9 vuotta suunnittelin keittiöitä. Ja sit uuvuin tosi pahasti siinä elämänvaiheessa. Ja sit mä päätin, että mä rupean opiskelemaan itselleni uutta ammattia ja videokuvaus sitten valikoitui sieltä. Mä olin tehnyt jo niin markkinointia jonkun verran, niin mä yritin valita jotain semmoista, että missä on luovuutta, visuaalisuutta, mutta jotain, mitä mä jo vähän osaan, että sit mä voin sitä vahvistaa. Ja mä itse asiassa mä ajattelin, että mä menen opiskelemaan valokuvausta. Mutta sitten siellä koulussa, niissä valmistavissa opinnoissa, niin siellä oli sitten videokuvauksen tämmöinen, me katsottiin semmoinen dokkari, missä näytettiin videon leikkaamisesta, siis miten niin kuin leffoja leikataan ja että kuinka iso merkitys sillä on sillä, että miten sitä tarinaa rakennetaan. Että se tavallaan, sehän koostuu pienistä klipeistä ja sen koko tarinan voi kääntää ihan vaan, että mitä sä valitset siihen. Niin se oli mulle jotenkin käänteen tekevä semmoinen, että ei vitsi, että videon avulla voi kertoa niin paljon ja herättää niin paljon tunteita ja rakentaa erilaisia maailmoja. Niin päädyin sitten sinne videolinjalle ja sieltä sitten sain oppini. Ja sitten kun valmistuin, niin eipä Mollissa ihan hirveästi lue, että haetaan videokuvaajia palkkatöihin. Niin ei tavallaan oikein ollut muuta vaihtoehtoa kuin ryhtyä yrittäjäksi. Mutta mä en suosittele siis semmoista, että suoraan syvään päätyyn, että 100% yrittäjä heti kun valmistuu. Koska onhan se aika stressaava polku ruveta rakentaa ihan alusta sillä, että no niin, nyt pitää niin kuin saada tämä homma niin kuin heti rullaamaan. Mutta joo, ja sitten 2020 silloin keväällä, silloin mä oon niin kuin aloittanut yritystoiminnan, mutta mä olin aluksi omalla nimellä, että sitten vasta marraskuussa syntyi Marraskuun Media. Joo,
Mutta Taas semmoinen on uusi mun... syvempi taso sinne meidän nimen valitsemiseen. Että monta asiaa syntyy marraskuussa siellä. Kyllä. Joo, mutta se on se mun polku, että miten mä oon päätynyt yrittäjäksi. Huikeeta. Ja toi on oikeastaan mielenkiintoista, koska meillä on jotain samaa myös meidän tuossa polussa, että mullakin alkoi tämä koko matka tuolta niinku videoalan puolelta. Että mä olin videoleikkaaja, kävin semmoisen mediakoulun läpi ja siis mun ura lähti siitä, että mä olin videoleikkaaja TV-yhtiöllä monta vuotta ja sitten live-lähetyksien ohjaajana ja kaikkea, niin mä muistan, kun me otettiin se meidän ensimmäinen puhelu ja meillä niin syntyi toi synergia. Mä olin se, kun joo, mä tiedän tasan tarkkaan, niin kuin, mistä sä puhut terminologiasta, niin kuin, me ollaan samassa maailmassa oltu. Joo. Itse mulla on vähän ikävä semmoisia monikameratuotantoja. Tiedätkö, kameraoperaattorin roolia, että sulla on kuulokkeet ja sitten sulle tulee ohjeita. 2 valmis, leikataan 1. Tiedätkö, se energia, mikä siinä on. Ja sitten se, että niin kuin mun elämä oli siellä toisella puolella antamassa noita ohjeita, niin there we go. Joo, kyllä. Mä oon yrittänyt sitä ohjeiden antamista, mutta mä tykkäsin enempi olla siinä niin kameraoperaattorin roolissa. Come on, ehkä meidän pitäisi Laura päästä jonnekin vielä monikamera ohjaus- ja operaattorikeikalle. Voitaisiin laittaa joku yhteinen semmoinen palvelu, että paitsi mulla ei ole sitä tekniikkaa. Joo, mulla ei ole sitä kalustoa. Kyllä joku aina etsii. Mutta tämä oli vähän tämmöinen niinku sivuloikka, ja miksi me ollaan tässä nyt tänään on, niinku, kun me ollaan päätetty keskittyä just siihen valokuvaukseen, niin me oikeastaan niinku tultiin sulle sillä ajatuksella, että hei, me tarvitaan tukea meidän kurssilaisille tuossa videopuolella, koska mä en koe, että se on niinku enää se maailma, missä mä pyörin niin vahvasti, ja me ollaan nähty sun videoita ja innostuttu niin paljon siitä, niin jotenkin tuntuu, että meillä on semmoinen hyvä synergia, ja palvellaan sitä samaa kohderyhmää, vaan vähän se eri niin kuin näkökulmista, niin mä oon tosi innoissa, että sä oot täällä tänään ja että me päästään juttelemaan vielä tästä enemmän, koska tämä on tosi ajankohtainen varmasti kaikille meidän kuuntelijoille, kun maailma kehittyy ja videoita pitäisi tehdä enemmän ja kaikkea semmoista, mutta ennen kuin me päästään tohon, niin mulla on vielä pari kysymystä just niin kuin seikkailuhaluisesta elämästä ja yrittäjyydestä ylipäätään, että niin kuin miten sä oot päätynyt tänne, niin mitä sä sanoisit, että sä tällä hetkellä rakastat eniten yrittäjyydestä? No, yksi on ainakin se, että mä en tarvii herätyskelloa aamuisin. Tämä on ehkä vähän random, mutta mä koen sen jotenkin tärkeäksi, että voi omaan tahtiin aloittaa sitä työpäivää. Ei tietenkään aina, jos on kuvaukset sovittu aamulle, mutta noin niin kuin perusarjessa, niin se on mun mielestä aika ihanaa. Ja sitten yksi on myös se, että saa valita omat työkaverit, että kenen kanssa tekee töitä. Että vähän niin kuin, että kenen kanssa sitten tekee yhteistyötä, ostaa vaikka palveluita, niin pyrin tekemään vain kivojen tyyppien kanssa töitä. Ja sitten se, että yrittäjänä sä voit muovata sitä sun omaa työpalettia. Että siihen voi ottaa aina jotain uutta tai pistää sitten jotain pois. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että siisteitä on se, että aika kivoja projekteja on saanut tehdä. Että mä oon nyt viime vuonna tein tosi paljon ja nyt alkuvuodesta paljon vaikuttajamarkkinointiin. Ja nyt mä pääsen tänä vuonna ulkomaille kuvaamaan. Olen kyllä aiemminkin ollut, mutta minut tilattiin ulkomaille, niin siitä on kyllä ihan sairaan innoissani. Toi kuulostaa niin huikealta. Mä tiedän, että just toi niin kuin matkustaminen ja sen merkitys sun elämässä on ollut niin kuin iso osa kaikkea. Mä muistan, me ollaan seurattu jotain sun Islanti-reissuvideoita ja niin kuin mä oon ihan täysin fiiliksissä, koska alun perin mä siis halusin mennä naimisiin Islannissa. Se on mun niin kuin iso unelma päästä sinne joku päivä. Mutta mikä on paras paikka, johon sä oot matkustanut ja miksi sä tykkäsit siitä niin paljon siitä reissusta? Tämä ei varmaan tule yllätyksenä, mutta minä vastaan Islanti. No niin, come on. Mä toivoin, että tämä oli sun vastaus, että me pystyttäisiin puhumaan tästä enemmän. Niin. Joo, siis mä oon nyt tämä on 4. vuosi peräkkäin, kun mä oon menossa Islantiin nyt syyskuussa. Wow. Ja itse asiassa mä menen aina sinne syyskuussa, se on aika hauskaa. Jotenkin on vaan käynyt niin, mutta silloin se mun eka kerta, kun mä menin sinne, niin jos mä saan siis kertoa nyt tämän, mikä tämä minun Islanti-suhteeni,
Niin mä olin jo valmistunut sieltä media-alan koulusta, mutta sitten kun oli tämä epidemia täällä maailmassa, niin sitten vuoden päästä mä sain niin kuin takautuvasti tehdä semmoisen Erasmus-vaihdon. Ja mä menin 6 viikoksi Islantiin. Wow. Ja mä en vieläkään ihan niin kuin ymmärrä, että miten se on edes mahdollista, että mä sain olla siellä 6 viikkoa ja mun ei tarvinnut siis maksaa siitä mitään. Ja mä kuvasin 2 paikalliselle matkailualan brändille heille niin kuin markkinointimateriaalia. Käytännössä osallistuin siis retkille ja sitten kuvasin sieltä matskua. Et on tullut kuule Golden Circlet kierrettyä aika moneen kertaan ja mä oon ollut mönkiä safarilla varmaan 4 kertaa putkeen ja kerran istuin siellä väärinpäin siellä mönkijän perällä ja mulla oli kamera ja kimpallissa kiinni ja sitten jäätiköllä oltiin kanssa kuvaamassa. Että tavallaan tuosta reissusta Islanti jäi muhun kiinni. Wow. Että siihen liittyi niin paljon muistoja ja sitten mä oon pari kertaa sen jälkeen ollut siellä myös. Mutta siis Islannista tekee huikean se luonto. Sehän siellä on se, että minkä takia ihmiset menee sinne. Kallishan se on, mutta jos unohtaa sen. Mutta menee Erasmus-retken vaihdossa sinne, niin sittenhän niin, se helpottaa jonkin verran. Joo, mutta ihan niin kuin älytöntä. Sitten se toinen kerta, niin silloin siellä oli mulla niin kuin asiakastyö, että kävin asiakkaan luona kuvaamassa. Ja sitten viime vuonna mä järjestin 3 naiselle semmoisen, se oli vähän niin kuin pilottimatka, koska mulla on ollut haaveissa, että mä veisin 3 valokuvaajaa Islantiin semmoiselle kuvaus kautta koulutusmatkalle, että mä niin kuin opettaisin videokuvausta siellä. Ja vaan 3 sen takia, että me mahutaan samaan autoon, koska se on sitten semmoinen road trip tyyppinen ratkaisu. Se on todella semmoinen, niin kuin, mikä se on, eksklusiivinen, koska on vaan 3. Huikee. Mutta katsotaan. Mä näen ton visiona jotenkin, mä odotan niin innolla, että sä pääset toteuttamaan ton, koska toi on just sitä siisteyttä niin kuin yrittäjyydessä, että sä voit tuoda ihan mitä vaan niin kuin sun unelmissa niin kuin liikkuu ja tehdä se todelliseksi. Kyllä. Ja sitten tässä on se hauska myös, että jos kuluttajalle, niin kuin, että mähän en voisi kuluttajille tämmöisiä järjestää, siinä on tosi tiukat kaikki matkailualan lainsäädännöt, mutta sitten taas yrittäjälle niin se on vähän helpompaa rakentaa tämmöisiä palveluita. Wow. Niin se on kyllä kiva. Aivan mahtavaa. Super. Hei, mainittiin videot ja videoiden tekeminen, joten päästään tähän meidän pihviin tässä meidän jaksossa. Ja me haluttiin tosiaan tuoda sut mukaan tähän podcastiin, koska meillä tulee tosi usein kysymyksiä siitä niin kuin videoiden merkityksestä osana sitä pienyrittäjän markkinointia. Ja me koettiin, että sulla on niin paljon annettavaa tähän, että tuodaan sut mukaan nyt kunnon podcastiin, otetaan kaikki sinusta irti, vedetään ne mehut. Ja sulla on just tullut oikeastaan uusi verkkokurssi saataville tästä aiheesta, eikö vain? Kyllä. Yeah. Video Masterclass yrittäjille. No niin, love it. Kerroksä vähän sen sun polusta sen tekemiseen, että miksi sä päätit perustaa sen ja mitä tällä verkkokurssilla sitten opetetaan? Joo, siis mä 2 vuotta olen tätä jo miettinyt, että miten mä voisin auttaa pienyrittäjiä videokuvauksessa. Mun yritystoiminta on lähtenyt siis siitä, että mä oon nimenomaan pienyrittäjille luonut mun palveluita. Mutta sitten jotenkin, kun mulle rupesi tulemaan näitä vähän isompia asiakkaita, niin ne pienemmät asiakkaat vähän jäi sillain sinne syrjään. Ja sitten mulle tuli paha olo, että mä haluan siis niinku kehittää jotain palvelua, että mistä niinku mahdollisimman moni hyötyisi. Yep. Ja sitten mä että no, tämä on nyt se mun ratkaisu, että mä teen verkkokurssin siitä, että miten kaikki yrittäjät vois itse tehdä omalla puhelimella videomarkkinointia. Sillain jotenkin helposti ja kevyesti, koska ei ole aina sitä budjettia ostaa ammattilaiselta brändivideoita ja muuta, mutta koska se brändihän rakentuu kaikesta sisällöstä, mitä me luodaan, niin sen takia mun mielestä olisi tosi tärkeää, että
että yrittäjät tekisivät itse myös sitä videosisältöä. Tosi hyvä. Eli just se ajatus siitä, että kun videomarkkinointi alkaa ilmestyä enemmän ja enemmän, pienyrittäjän täytyy ottaa sitä haltuun, niin se on niin tärkeää, että meillä on ne työkalut, miten tuottaa sitä sisältöä. Niin haluaisitko sä vielä kertoa myös vähän sen just siitä, että mitä se kurssi oikeasti sisältää itsessään? Kyllä. Siis se on nimenomaan yrittäjille tarkoitettu. Mä koin, että on paljon olemassa kaiken näköisiä YouTube-videoita siitä, että miten tehdään videoita. Ja mun kurssilla on totta kai myös se, että miten niitä kuvataan, miten niitä editoidaan, mitkä asetukset kannattaa valita puhelimesta. Mutta sen lisäksi mä koin tärkeäksi, että mä haluan tuoda sinne semmoista, että miten niinku brändilähtöistä sisältöä tehdään. Miten sä suunnittelet ja rakennat toimivia reelsejä. Mä esittelen erilaisia videotyylejä, koska mun mielestä on tosi tärkeää löytää itselle sopiva tyyli. Et ei ole pakko siis puhua vältti sille kameralle, tai ei ole pakko tehdä semmoisia trendireelsejä, missä vaikka osoitellaan sivuille ja sitten sinne ilmestyy teksti. Tai niin, on niin paljon erilaisia tyylejä. Joo, siis ne on tosi hauskoja, mutta kaikki ei tunne niitä omaksi. Ja sitten siellä on lisäksi niin semmoinen digitaalinen työkirja, eli samalla kun opiskelee, niin sit voi rakentaa itselle semmoista videomarkkinointistrategiaa. Ja se, mikä siellä työkirjassa on huippua, niin siellä on myös semmoinen sisältösuunnitelma pohja, eli sä voit sinne ruveta kasaamaan niitä erilaisia ideoita siitä, että mitä sisältöä sä rupeat tekemään, että ei tarvitse olla niin kuin eri jossain postit-lapuilla ja vihkosissa, vaan että se koko sun suunnitelma olisi siellä yhdessä. Ja se on siis Notion-alustalle rakennettu se pohja. Niin hyvä. Niin, eli tämmöisistä niin järjestelmällisyys mukana, siinä strategisuus. Kyllä, nimenomaan, koska mä oon huomannut, että jos asiat on niin kuin yhdessä paikassa, ne on jotenkin organisoitu, niin sit sulla on pikkusen vähempi tuolla päänupissa tavaraa pyörimässä. Se on niin totta, ja sitten ei tarvitse pallotella niin paljon niitä samoja ideoita myöskään, kun ne on päästetty ulos, niin, ja sitten se on vain niin pientä päivittämistä ja viilausta. Niinpä. Tosi hyvä. Super! Siis mä oon niin fiiliksissä tuosta niin verkkokurssista, koska mä oikeasti koen, että Suomessa on odotettu tätä tosi pitkään, niin mä haluan vaan niin kaikille, että jos videomarkkinointi on sun mielessä, sä haluat parantaa sitä pienyrittäjänä, niin käykää Lauran luona. Lauralla on paljon annettavaa, ja oikeastaan mä oon nähnyt pienen vilkaisun sinne taakse, kulissien taakse myös siitä, että mitä kaikkea sisältöä siellä on, ja Laura on tehnyt niin oikeasti työtä sen eteen, että tää on niin kuin oikeasti semmoinen tehopaketti, missä sä saat kaiken, mitä sä voisit tarvita siihen videomarkkinointiin liittyen, niin vaan tämmöinen promo. Ja mulle on tullut kaikkea uusia ideoita. Joo, kiitos promosta. Mutta mulla on myös tullut tässä kaikkea uusia ideoita, että mä varmaan teen sinne jotain, ekstra moduuleita sitten, että jos on jo ostanutkin sen kurssin, niin sit saa vielä niinku ekstraa sinne myöhemmin. Eli kehitystä luvassa. Omatkin, tiedätkö? Joo. Yes. Super. Ja miksi, kun me puhutaan nyt videomarkkinoinnista ja kun maailma menee koko ajan siihen suuntaan, että se tuntuu, että enemmän ja enemmän hyödynnetään videomarkkinointia, erityisesti niin kuin viimeisten parin vuoden sisällä, niin miksi videomarkkinointi on niin voimakas työkalu, jota jokaisen pienyrittäjän kannattaisi hyödyntää? No mun mielestä se tärkein on se, että videot herättää tunteita. Ja tunteiden herättäminen on markkinoinnissa se tärkein asia. On se kyse sitten TV-mainokset, some, ihan sama mikä niin kuin mainonta. Ja mä nyt puhun mainonnasta, mutta mä tarkoitan sillä myös sitä, että yrittäjä tuo esille sitä, vaikka ihan, että miten hän tekee sitä omaa työtä. Et mä en nyt puhu niin kuin mainosmainoksista, mutta ylipäätään, niin kuin, että videosisältö herättää tunteita, koska se on moniaistinen kokemus. Hyvä esimerkki, mä monesti, jos puoliso katsoo illemmalla jotain vähän jännittävää TV-ohjelmaa, niin mä laitan siis itseltäni äänet siitä pois, hän pystyy kuunnella kuulokkeilla, niin se ei tunnu niin paljon. Mä pystyn katsoa sitä, ei nouse, tiedätkö, sykkeet, kun mä en kuule
vaan mä ne vaan näen. Niin se on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että kun hyödynnetään moniaistisuutta, niin se on todella vaikuttavaa, se viestintä. Ja sitten tietenkin videothan, algoritmit toimii nykyään niin noissa somekanavissa, että videot saa enemmän näkyvyyttä. Se on sitten eri asia, että kohdistuuko se aina oikein, tuleeko sieltä välttämättä potentiaalista seuraajaa, mutta ainakin, että useampi näkee ne sun sisällöt. Niin se on mun mielestä niin kuin videossa se siistein juttu. Yes. Tosi hyvä. Ja toi on kyllä niin hyvä, kun sä nostit ton just, että niin kun videot herättää jotain tunnetta, koska toi on niin totta, että kun me mietitään niin kun sisältöä, mitä me ollaan nähty, whether sulla on, mieti sun somekäyttäytymistä, kun sä selaat somea, niin kaikesta, mitä sä katsot näissä niin kuin reelseissä, niin sulla herää joko positiivinen tai negatiivinen tunne tai jotain vielä syvempää kuin toi, mutta sä saatat niin kuin pinnallisesti huomata, että se on joko positiivinen tai negatiivinen. Et joko se on, että cringy, mä en ikinä niin kuin pystyisi tehdä tota, tai sitten se on, että tämä puhuttelee just sua. Ja se on sen takia, kun ollaan tehty se taustatyö, että mietitty, että niin kuin kenessä halutaan herätä minkälaista tunnetta ja luotu sisältöä, joka välittää sitä. Kyllä. Ja video on niin vahva työkalu siihen, ja just kun se on vielä nousemassa Suomessa sinne potentiaaliinsa, että mun mielestä sitä ei hyödynnetä samalla tavalla kuin esimerkiksi Jenkeissä sun muuta tällä hetkellä, niin se on pienyrittäjille myös tosi iso semmoinen valttikortti, että jos sä hyppäät siihen maailmaan nytten, niin sä oot niin kuin eturintamalla käytännössä. Siis yksi asia myös, että miksei yrittäjät enempi käytä videoita niiden siis nettisivuilla, banneri? Siis mietitkö, sä meet jonkun yrityksen nettisivuille ja sitten sulla on siinä bannerivideo. Siinä ei tarvitse olla kuin ihan pari jotain klippiä, niin heti tulee semmoinen että wow, mikäs yritys tämä on. Että siis video niin kannattaa hyödyntää monikanavaisesti. Että ei niin vaan, että ajattelee, että no niin, nyt pitää olla somessa videoita. Ja tässä välissä mä pienen semmoisen puhujapöntön rakennan nyt itselleni, koska mä tiedän, että moni katsoo vaikka somessakin videoita ilman ääniä, niin minä kehotan, että aina kun kulutat videosisältöä, niin katso äänet päällä. Jos ei sulla ole kuulokkeita, niin älä sit ole ollenkaan siellä katsomassa, mutta jotenkin puolet jää siitä kokemuksesta kokematta. Et mä ainakin koen, että jos mä vaikka teen jonkun videon, siinä on upea kuva, mutta mä yleensä valitsen siihen myös jonkun musiikin, joka jotenkin niin kuin voimistaa sitä tunnetta siinä ja sitä vaikuttavuutta. Niin on se vähän mälsää sitten, jos ei niitä katsotakaan äänet päällä. No niin, nyt mä puran tämän mun puhujapöntön. Ei, se oli tosi hyvä, koska oikeastaan meillä oli, mä jatkan tuohon puhujapönttöön, koska siis meillä oli silloin TV-maailmassa aina sanonta, että niinku, sä voit tehdä aivan huikean videon, mutta jos sun ääni on huonolaatuista, niin you might as well not release it. Niin kun älä jaa sitä eteenpäin mihinkään. Että se ääni oikeastaan niinku makes or breaks sen videon. Että se on se asia, mikä myös niinku jotenkin johdantaa ihmisiä kiinnittämään niinku huomiota vielä syvemmin siihen, mitä sulla on sanottavaa, tai siihen tunnelmaan, mitä sä luot siinä videolla. Niin tää on niin hyvä, ja mä koen, että tää on meille kaikille. Mä laitan itseni myös tähän niinku, pönttöön, että siis vaikka me tehdään storeja, reelseja, mitä ikinä, niin niinku sen äänen laatu, se on tosi tärkeää, koska se on myös asia, miksi joku skippaa sen eteenpäin. Et jos siinä ei ole hyvä äänilaatu, niin se ei koske sinne korvaan, ja sitten ne vaan jatkaa sitä prosessia eteenpäin. Niin mieluummin niin investoit siihen, että sulla on hyvä äänilaatu, jotta niin sä saat henkilön pysymään sen äärellä myös. Mä muuten siellä verkkokurssilla myös käyn läpi noita tommosia, että miten sitä äänenlaatua voi parantaa. Tämmöinen välihuomautus. Taas tämmöinen droppi, että niin jos haluat oppia tätä, Lauralla on vinkkejä. Ihana. Mutta kun me puhutaan tästä, mä tunnen sen, että on joku pienyrittäjä, joka kuuntelee, ja hän kokee semmoista stressiä, joka kasaantuu olkapäille, että
vitsi, tää kuulostaa vaan niin hirveän niin työläältä tai hankalalta, että okei, nyt yhtäkkiä se ei ole vaan se, että mun täytyy itse puhua mun puhelimelle, vaan nyt mun pitää kiinnittää huomiota ääneen, mun pitää kiinnittää huomiota siihen, että se olisi jotenkin tunnelatautunut se video, ja tää vaan tuntuu niin kuin liikaa minun pienille aivoilleni tai isoille aivoilleni. Mitä sä sanoisit jollekin, joka kokee, että se niinku videoiden tekeminen on hirveän työlästä tai hankalaa ja vaan niinku vie tosi paljon aikaa tällä hetkellä? Mun täytyy sanoa näin niin kuin ammatin puolesta, että niin se välillä onkin. Kyllä on, ja mä puhun nyt siis järkkärillä kuvaamisesta, koska sillä kuvaan työkseni, niin kyllä on välillä ollut ammatinvaihto mielessä, koska se silloin, kun niin kuin järkkärillä kuvataan, niin se on niin paljon teknisempää ja siinä on niin paljon kaikkea enemmän huomioitavaa, kun tehdään asiakastyötä. Mutta puhelimella kuvaaminen ja editoiminen, niin se on oikeastaan aika yksinkertaista. Ja musta tuntuu, että suurin haaste, mikä yrittäjillä on, niin se on se, että he eivät tiedä, että mistä he tekisivät videoita. Et se on niinku se ykköshaaste, ja siinähän niinku pitää hetkeksi vaan pysähtyä miettimään, että mitä se sun potentiaalinen asiakas haluaisi tietää siitä sun yrityksestä. Mitä sä voisit videon avulla hänelle kertoa? On se sitten se sun työskentelytapa, tilat, millainen tyyppi sinä olet, tätä niinku pitkä lista, mutta tavallaan, että se kaikki sisältöidea tulee sieltä sun oman yrityksen sisältä. Mutta pitää hetkeksi niin kuin miettiä ja pysähtyä miettimään sitä, että mitä on tekemässä. Mutta sitten taas just se tekninen kuvaaminen, niin siihen mulla on tämmöinen 3 kuvan metodi. Mä voin siitä nyt tässä mainita, koska monesti videokuvaus ajatellaan jotenkin, että se on hirveän työlästä ja siitä, että miten tätä niin kuin tehdään. Videokuvaajathan puhuu siis videoklipeistä monesti kuvina, ei kannata siitä hämmentyä, koska siis 1 videosekunti sisältää useamman kuvan. Mutta sitten kun ne on peräjälkeen, niin sitten ne rupeaa liikkumaan. Jos sulla on ollut lapsena se semmoinen plärättävä semmoinen vihko, missä on joku hahmo ja sitten se lähtee liikkumaan, niin se hyvin demonstroi sitä, että miten liikkuva kuva syntyy. Mutta siis 3 kuvan metodi tarkoittaa sitä, että 3 kuvallakin tai videoklipillä voi siis rakentaa tarinan. Missä ollaan, mitä tehdään, kuka tekee. Siinä on jo 3 videoklipistä saa tarinan aikaiseksi. Mä itse asiassa kirjoitin tästä blogitekstin joku aika sitten. Varmaan ehkä julkaisin sen tyyli eilen. Mulla menee jo päivät vähän sekaisin, mutta se on semmoinen, mikä että kun sen sisäistää, että jokaisella videoklipillä on joku tommonen hyvin yksinkertainen pointti. Mitä, kuka, missä, miten. Ja sitten yksi, mikä on myös tärkeä, minkä olen itse huomannut, että jos sulla on kiva tila, niin on helpompi kuvata. Esimerkiksi sä näet nyt mun työhuoneen tässä, tai jos katsot videota, jos kuuntelet, niin sitten et näe, mutta ei ole kauhean häävi. Ei ole kauhean häävi. Tämä mun nykyinen työhuone, niin voi sanoa, että ei ihan hirveästi inspiroi. Yeah. Eli se, että jos niinku jonkun semmoisen kivan tilan tai spotin löytää, on se sitten kotona työhuoneella tai ulkona, niin se kynnys madaltuu huomattavasti, kun sulla on se ympäristö olemassa. Sitten ei muuta kuin vaan harjoittelemalla. Ei siinä muu auta. Toi on niin hyvä toi niinku tilavinkki, koska mun mielestä toi ratkaisee monia semmoisia haasteita, mitä yrittäjä saattaa olla siinä videokuvauksessa, että siinä on myös niinku valaistus tulee tuossa niinku keskusteluksi myös, että niinku löydät tila, missä tulee hyvin luonnonvaloa, niin sun ei tarvitse hirveästi miettiä, että tuleeko sun niinku hyvää valoa siihen sun niinku kuvaushetkeen. Ja sitten just se, että kun sä oot inspiroivassa tilassa, niin riippumatta, että onko sä fyysisesti siinä puhumassa tai onko sä vaan niinku rekvisiittana käytännössä siinä videoklipissä, niin kun sulla on inspiroitunut olo, niin sulla on helpompi olla myös kameran edessä. Ja sitten sulla syntyy luovemmin ideoita. Niin toi on ihan superhyvä konkreettinen vinkki.
mitä sanoisit, jos joku, joka kuuntelee tätä, on silleen, että joo, ne niin kuin ymmärrän ja toi niin kuin ympäristö vaikuttaa siihen tosi paljon, mä teen ton kyllä, mutta samalla tiedostaa, että se niin kuin oma kuvaustaito välttämättä niin kuin ei ole sillä tasolla tai se tuntuu tosi monimutkaiselta, jopa tiedätkö, niin kuin puhelimella kuvaus, niin onko jotkut tietyt asiat, mihin kannattaa niin kiinnittää huomiota, jotkut semmoiset 1-3 semmoista niin kuin tehopistettä, mitä pitää varmistaa jokaisessa videossa, mitä tekee? No siis ihan tämmöisiä todella yksinkertaisia juttuja on se, että sulla on puhelin vaikka jalustalla, koska semmoista niin kuin tosi shaky kuvaa tai videota, niin sitä on vähän inhottava katsoa. Sitten vastavalo, sitä kannattaa ehkä välttää, koska silloin se kuvattava kohde on yleensä todella alivalottunut ja pimeä. Eli vähän niin kuin miettii, että mistä se valo tulee, että se valo tulisi siihen henkilöön, ketä kuvataan. Ja sitten siihen äänenlaatuun, niin kuin aiemmin jo puhuttiin, niin siihen kannattaa panostaa, että sulle ei ole hirveästi siinä tuulta ja jotain kodinkoneita, mistä tulee möykkää, että jos sulle ei ole mitään ekstra mikkejä, että olisi semmoinen hiljainen tila, niin näillä pääsee jo. Vaat jalustalle, hiljainen tila ja katot, mistä se valo tulee, niin sillä sä saat jo nostettua videoiden laatua. No niin, ihan super hyvä. Ja nyt kun meillä on niinku laatu kunnossa, niin sitten me voidaan niinku puhua siitä next levelille viemisestä, eli miten erottua valtavirrasta just somessa näillä videoilla, niin mitä sä sanoisit, niin että miten luoda sisältöä, joka ei ole täysin samaa kuin kaikki muut, välttämättä joka tuntuu sitten niin omalta? No tähän on mun mielestä tosi yksinkertainen vastaus. Ja se on se, että jokainen yrittäjä on uniikki ja ainutlaatuinen. Niin eihän se siis muuta tarvitse kuin se, että sä tuot itsesi esiin sieltä sun yrityksen takaa. Sä näytät sun yleisölle, että kuka sä oot. Ei sun tarvitse puhua sille kameralle, jos se aluksi ahdistaa ja jännittää, mutta pistää sen puhelimen jalustalle johonkin huoneen nurkkaan. Vähän nyt ehkä voisi katsoa sitä rajausta ja miltä se näyttää, mutta et kuvaa vaikka itseään työskentelemässä. Niin sillähän sä erotut, että sä olet oma itsesi, näytät kuka sä oot. Sitten on eri asia tietenkin, että joskus on hyvä mun mielestä tehdä niin kuin muut tekee, kun on näitä kaiken näköisiä tämmöisiä trendejä, niin niihin on joskus tosi kiva hypätä mukaan ja sittenhän siitä saa näkyvyyttä, mutta niin kuin sanoin aiemminkin, niin ei se ole välttämättä sitä optimaalista näkyvyyttä, mutta mun mielestä tämä on niin kuin mun vastaus siihen. Joo, mun mielestä toi on tosi hyvä ja mä sanoisin tuohon niin lisäyksenä myös, mun mielestä kaikki lähtee siitä, että sä myös niin kuin tutustut itseesi. Että niin kuin, jos me mietitään erottautumistekijää, okei, joo, sinä olet sen yrityksen erottautumistekijä, mutta sitten miltä se näyttää vaikka videon muodossa, se lähtee siitä, että sä tiedostat, että millaisena sä haluat, että ihmiset näkee sinut. Että onko se, että sä oot tosi semmoinen pirtsakka ja iloinen ja räikevä henkilö, kuten ehkä minä, tai onko se tosi levollinen ja rauhallinen, kuten ehkä Susanna, niin sitten meillä on tosi erilaiset, tämä toimii sekä kuville että videoille, se on tosi erilainen tapa tuoda sitä sun persoonallisuutta myös esiin, Kyllä. ja toi erottaa sua tosi vahvasti sieltä valtavirrasta. Siinä verkkokurssilla niin käydään myöskin näitä yrityksen ytimen asioita läpi, ja myös sitä, että mitä adjektiiveja sä haluat liitettävän siihen sun brändiin. Ja sitten sitä, että miten niitä voi tarinankerronnan elementeillä visualisoida. Koska sehän on myös monelle sillä, että no, mä haluan, että mun brändi on kupliva ja värikäs tai maanläheinen. Mutta se, että millä niinku keinoin se visualisoidaan, tommonen adjektiivi, niin niitä asioita siellä käydään myös läpi. I love it. Ai että, Laura, sun kurssi on vaan niin kuulostaa niin hyvältä kaikille. Aina tulee semmoinen, joo, ja tämäkin on siellä, ja tämäkin on siellä, niin sinne vaan. Mutta toi niin hyvä jotenkin toi ajatus, että okei, mitkä adjektiivit on, okei, miltä se näyttää, koska se on myös se, me puhutaan tästä tosi paljon kuvien voimassa, ja se sama on totta videoille, että
sulla on niin voimakas työkalu pysäyttää jonkun ihmisen huomio ja antaa jonkun ensivaikutelman yli millisekunnissa, kun he näkee sen sun kuvan tai videon. Kyllä. Niin se on, niinku, se on tosi voimakasta. Ja sitten videolla on vielä niinku uusi tapa pysäyttää, kiinnittää, syventää heidän huomiota siihen. Joo, koska siellä on eli rohkeasti enemmän vielä niitä elementtejä. Niin, just niin. Eli rohkeasti vaan yrittäjät siellä esille omana itsenään tuomaan sitä vahvuuttaan esiin. Ja mitä sä sanoisit, että onko sinulla jotain käytännönläheisiä vinkkejä siihen, että miten videoiden tekemisestä voisi tulla myös niin kuin inspiroivampaa, hauskempaa, innostavampaa osaksi niin kuin pienyrittäjän markkinointia, että ehkä tällä hetkellä kuulee tosi paljon siinä pienyrittäjä-skenessä semmoista, että niin kuin, mun pitää tehdä jotain reelsia, tai tätä niin kuin täytyy tehdä, ja se tuntuu silleen, niin kuin, että se on itsestään puskemista hirveästi, niin onko sulla jotain vinkkejä siihen, että miten tästä voi olla, niin kuin mä näen sen susta, että se loistaa, että sä oikeasti tykkäät myös siitä, koska sä uskot sen voimaan, niin välitä pikkasen meidän kuuntelijoille. No siis mun mielestä on, niin kuin ehkä avainasemassa on se, että löytää siis sen oman tyylin tehdä niitä videoita, koska mähän tässä nyt siis, kun tätä verkkokurssia tein, niin mä yritin myös vähän kokeilla jotain uutta. Ja mä tein pari semmoista videoa, missä mä vähän esittelin mun työpäivää ja sitten tein siihen semmoisen voice-overin päälle. Koska semmoisia tosi paljon on tällä hetkellä. Ja sitten kun se oli valmis, niin mulla oli semmoinen olo, että ei hemmetti, tämä ei ole yhtään mun juttu. Tämä ei siis tunnu ollenkaan omalta tavalta tehdä videoita. Koska mä videokuvaajana ajattelen, että kuvan täytyy kertoa tarpeeksi. Että mun ei tarvitse siis selittää sitä, että mitä siinä tapahtuu. Mutta näähän on ihan superkivoja videoita. Mä tykkään katsoa, kun muut tekee tämmöisiä. Mutta mun mielestä se on se ykkösjuttu, että löytää sen oman tyylin tehdä. Sehän on vähän sama kuin jossain kirjoissa. Niin, no ei kiinnosta lukea, kun ei ole löytynyt mitään kivaa luettavaa. Mutta sitten kun löytää sen oman genren, että vitsi nämä dekkarit on sikakivoja, niin mä uskon, että siis sieltä käsin lähtee myöskin se inspiraatio siihen tekemiseen. Ja sitten mun mielestä on myös hyvä muistaa, että siis semmoinen niinku, täydellisyys on ihan sairaan tylsää. Että aitous, semmoinen rososuus, samaistuttavuus, niin se on kiinnostavaa. Että ei tavallaan myöskään aseta sitä rimaa ihan sairaan korkealle, että no niin, nyt täytyisi sitten olla täydellinen video, ettei tämä muuten kelpaa. Mutta just se kelpaa. Niin tämä on semmoinen. Ja ehkä ekaksi tämmöiseksi harjoitukseksi, niin just tämmöinen niin kuin behind the scenes video, niin semmoisesta voi olla kiva aloittaa, koska sen on tarkoituskin olla vähän semmoinen dokkarityyppinen, rento. Niin sitten se kynnys on myös aika matala semmoisen tekemiseen. Jep. Ihan superhyvä. Eli madalletaan kynnystä ja sitä kautta siitä voi tulla inspiroivampaa tai niinku hauskempaa myös tehdä ja sitten löytää sen oman tyylin. Eli varmaan tuossa on niinku myös se, että testaa monia eri tapoja. Kyllä, nimenomaan. Mahtavaa. Tosi hyvä. No entä mun yksi lempparikysymys? Videot järjestelmäkameralla vai puhelimella? Mitä mieltä sä oot? Kun ei kummallakaan. Ei kummallakaan. Jos mä saisin valita, mä tekisin dronella kaikki. No niin. Mutta okei, pienyrittäjille. Videot järjestelmäkameralla vai puhelimella? Mitä mieltä sä oot, vaikka kun videot on tullut sosiaaliseen mediaan, niin kummalla. Sä vähän sen koskit sitä, että puhelimella sun verkkokurssissa käydään läpi, mutta mennäänkö läpi vähän niin kuin pros and cons molemmista, että mitä niin kuin on vahvuuksia ja heikkouksia molemmissa? Joo, siis mun mielestä tämmöiseen niin kuin perus somesisällön tekemiseen, niin puhelin kyllä riittää varsin mainiosti, koska se on sulla aina siinä käden ulottuvilla, se tuotantoprosessi on nopea, kun mä puhun tämmöisillä ammattikielellä, mutta tavallaan, että sä niin kuin pystyt nopeasti painamaan rekkiä, sä pystyt nopeasti editoimaan sen valmiin videon, niin, ja varsinkin kun se somesisältö on kertakäyttöistä. Jos nyt rumasti sanotaan, mutta sehän on niin kuin
se on kertakäyttösisältöä. Mutta sitten silloin, kun tehdään semmoista pitkäaikaista sisältöä, niin sitten siihen mä ehkä ottaisin ennemmin sen järkkärin, koska järkkärissä taas, no se jälki on tietenkin erilaista. Sulla on erilaisia polttovälejä, sä pystyt saamaan paremmin blurrattua taustaa. Ja, onhan se, niin kuin, se on ihan erityyppistä se valmis lopputuote. Mutta molemmissa on omat hyvät puolet. Et mä en ole, vaikka mä oon niin kuin ammatiltaan videokuvaaja, niin mä en ole sillain, että joo, että järkkäri on ainut vaihtoehto. Ja siinä omassa genressäkin niin mä käytän mahdollisimman pientä videokameraa, koska mä liikun paljon, niin mä haluan, että se on pieni. Että totta kai mulla voisi olla jotkut aivan massiiviset ja kalliit kamerasysteemit, mitä pitäisi jollain vitsin rekalla kuljettaa paikasta toiseen. Mutta joo. Niin, että, se ei sovellu siihen sun niin kuin, ytimeen. Joo, kyllä. Mutta molemmissa on, niin molempia mun mielestä tarvitaan. Et musta olisi ihanaa, että kaikilla yrityksillä olisi varaa ostaa ammattilaiselta semmoinen tarinallisempi brändivideo. Ja sitten se tehdään siis järjestelmäkameralla tai videokameralla. Mutta sitten taas sitä semmoista päivittäistä lyhyt videoa, niin sitä voisi tehdä ihan hyvin puhelimella. Tosi hyvä. Ja kun ihmiset kuvaa sitten puhelimella, kun ne on päättänyt, että okei, mä haluan tämän, mutta sitten just kun me puhuttiin vähän sen noista tekniikan ABC:stä, mitä niinku kannattaa kiinnittää huomiota, niin mitä niinku yksinkertaisia kikkoja on, kun kuvataan puhelimella siihen, että miten saa vähän niinku mielenkiintoa tai vaihtelevuutta aikaan siihen videoon? No siihen mä sanoisin, että vaihtele kuvakokoja. Se on ehkä semmoinen yleisin, mitä mä näen, että kun tehdään videoita puhelimella, niin kaikki kuvataan vähän niin kuin samalta etäisyydeltä. Et kaikki on vähän niin kuin semmoista laajakuvaa, koska puhelimen kamerahan on yleensä semmoinen pikkusen laaja. Niin se, että pikkusen kääntää sitä ajatusmoodia, että on välillä kaukana, sitten välillä meneekin tosi lähelle jotain kohdetta, mitä nyt on kuvaamassa. Eli vaihtelee sitä etäisyyttä, miltä kuvaa. Vaihtelee kuvakokoja, se on niin kuin se termi. Videoita on myös todella paljon helpompi leikata, kun sulla on eri kuvakokoja. Et jos sulla on vaan laajakuvia, niin se on ihan sairaan vaikea leikata sitä videota, koska se vaan näyttää monesti vähän dorkalta. Niin, hienosti sanottu. Eikö se ole? Mutta on niin totta, tiiäksä, joskus näkee silleen, että on tiiäksä, laajakulma ja laajakulma, ja se vaan tekee meille jotain psykologisesti meidän aivoissa, että niinku tulee semmoinen niinku off-fiilis, että niinku, noi ei mennyt yhteen, tiiäksä, jotenkin, että tämä leikkaus ei toiminut. Kyllä. Niin se on tärkeää just, että on niitä eri kuvakulmia, minkä välillä leikata. Kyllä, joo. Muista mennä lähelle. Laaja kuva, puolikuva. Siis näitä kuvakokojahan videomaailmassa, niitä on 8, mutta mä en yleensä puhu 3. Mä puhun laajakuvasta, puolikuvasta, eli about tästä vyötäröstä ylöspäin ja sitten lähikuva. Se on niin paljon helpompaa, sen sisäistää myöskin helpommin, että vaihtelee niiden kuvakokojen välillä. Niin siinä on kuule valtava upgrade omiin videosisältöihin. Jep. Ihan superhyvä. Ja sitten sulla oli myös sun kurssilla, kun mä tiedän tässä, mulla on tämmöinen kurkistus kulissien taakse, niin toinen vinkki, mikä mulla tuli mieleen, on vähän niin kuin liikkeestä. Että pystyisikö se jakaa vähän sen siitä myös, että miten niin kuin saa sitä mielenkiintoa myös niin kuin liikkeen avulla kuvaan? Joo. Liike siis, eli tarkoittaa sitä, että kameraa ei pidetä. Tämä on toki vaikea toteuttaa, jos sä kuvaat itseäsi, mutta jos sä kuvaat jotain mutta silleen niin kuin, Joo. Niin se, että tekee kameralla tai sillä puhelimella semmoisia, niitä kutsutaan kamera-ajoiksi. Eli vaikka
vaikka niin, että sä teet tämmöisen sivuttaisen liikkeen, vähän se on padonrointia, tai sitten, että sä kierrät sen jonkun kohteen ympärillä. Ylipäätään kaikenlaiset kameraliikkeet, no näitä käydään myös siellä kurssilla läpi, mutta katsojan on todella paljon mielenkiintoisempi katsoa videota, jos siinä on liikettä. Se voi olla ihan vaan, että sä lähdet vähän kauempaa ja sitten sä meet lähemmäksi, liikut lähemmäksi sitä kohdetta. Ja se on myös tosi kiva, että jotain paljastuu. Se voi olla ihan mitä vaan, mutta tavallaan, että sä lähdet viemään, vitsikö kaikki ei katso tätä videoa, niin vaikea. Kulman takaa, mieti, että sulla on vaikka joku keittiön niin kuin reuna, ja sitten sä niin kuin meet sen takaa, ja sieltä paljastuukin se huone tai jotain tämän tyylistä. Kyllä, sen tyyppinen, tai että just joku tila paljastuu, että sä oot aluksi tosi lähellä jotain kohdetta, ja sitten sä meet kauemmaksi, että se avautuu, että mitä siellä niin kuin näkyy. Niin kaikki tavallaan tommoset, niin ne lisää myös sitä mielenkiintoa ihan älyttömästi. Huikeeta. Ai että. Kiitos Laura, kun sä oot jakanut näitä sun videomaailman vinkkejä ja näkemyksiä meidän kanssa. Mä uskon, että tää sytyttää semmoista kipinää, että miten just se video, miten kannattaa lähteä toteuttaa videomarkkinointia osana niin kuin vaikka somemarkkinointia pienyrittäjillä. Ja sitten myös, että se voi just olla semmoinen innostava, hauska tekijä siinä niin kuin yrittäjyyden arjessa, eikä semmoinen kuormittava ja hirveän niin kuin, paineita tuova tekijä. Eli madalletaan sitä kynnystä rohkeasti. Käykää kuule harjoittelemassa vähän näiden vinkkejen avulla ja tagatkaa Laura myös niihin teidän postauksiin, mitä laitatte storeihin, niin Laura pääsee fiilistelemään niitä. Ja tässä kerro meille Laura, mistä tagata sut, mistä löytää sut ja mistä löytää tietoa sun kurssista. Joo, oispa ihanaa, jos tagaatte mut Instagramissa, niin mä näkisin teidän videoita. Laakson Laura on mun IG-nimi ja sieltä löytyy myöskin biosta suorat linkit tuohon verkkokurssiin ja sitten yrityksen nettisivuilta marraskumedia.com, niin sieltä pääsee myös tutustumaan tuohon kurssiin. Toivottavasti inspiroidutte videokuvauksesta, koska siinä on valtava potentiaali. I love it. Kiitos Laura, kun olit mukana tänään. Ihanaa, kun päästiin juttelemaan, höpöttelemään vielä lisää. Ja jatkoon. Jatketaan sitten seuraavalla kerralla ehkä. Kyllä, kiitos ihan hurjasti. Oli tosi kiva jutella sun kanssa. No niin, mahtavaa. Ja sulle kuuntelija, mistä ikinä sä katselet tätä myös, niin mä toivotan sulle ihanaa, levollista päivää ja jatkoa sun viikkoon. Heippa!